Moi, olen Arto. Minusta ei koskaan pitänyt tulla alkoholistia eikä sekakäyttäjää. Kerron tarinani siksi, että haluan antaa kasvot sille kaikelle, mistä voi selviytyä ja toipua. Älkää hyvät ihmiset lakatko uskomasta toipumiseen, aina on toivoa. Lapsuudessa kokemani asiat ajoivat minut alkoholismiin aikuisiällä. Meitä oli 5 sisarusta. Pedofiili vammautti meitä. Minä olin yksi uhreista. Meidät jätettiin heitteille, jonka jälkeen alkoi elämä kasvattiperheistä. Kaikki meistä eivät selviytyneet. Minusta tuli alkoholisti ja sekakäyttäjä. Tapahtuneet ovat vammauttaneet elämäni, mutta minä toivun kaikesta. Kerron teille tarinani, vaikkakin se sattuu. 2 vähimmistä. Hämmennys ja pelko valtaa 2 ryysyläislapsen. On taas pakko lähteä matkalle katsomaan, vieläkö pikkusiskolla ja veljellä on samat kusiset vaatteen riekaleet päällä. Vieläkö on kasvot itkeneet, täynnä pelkoa, kauhua, vieläkö ovat hengissä. Kuinka paljon jalat lapsen jaksaa kantaa, montako askelta ottaa. On matka pitkä, mutta tuttu, aina yhtä pelottava kuin isännät, joiden metsien läpi raahustamme. Yhtä pelottavat kuin kylät, joiden kautta laustamme ryysyinemme. Kuinka paljon jaksaa lapsi pilkkaa kantaa. Talojen pojat huutelevat, onko isänne juonut kaikki tenut, kun oli päässyt selliltä loppumaan. Päät painuu ja isoveli itkee. Älä itke, ei ole enää kuin 10 kilometriä. Kyllä me jaksetaan, päät pystyyn. Taitan risun ja lyön sillä tahtia kuin ryysyläisarmeijalle, vaikka tuskin jalan eteen saan. Miksi kukaan ei näe, vaikka näkee lapset laustavat kerran jälkeen? Onhan talossa tuossakin traktorit ja lehmät, mutta ei yhtään lasta. Montako sanaa, sanoo isoveli ennen kuin olemme perillä. Ei yhtään. On yhtä hiljaa kuin puhelin ja sähkötolpat, joita koitan laskea matkalla, joka kohta alkaa loppua. Ja näemme talon, jota vihattiin ja hävettiin. Enää pari mutkaa, niin se näkyy. Velikin valpastuu, kuuluu huutoa niin tuttua. Jokin räjäyttää jalkoihimme vauhtia, vain vilkaisu toisimme kertoo kaiken. Huudot, viie tuijee. Sitten näkyy pikkusisko ja veli kauhun vääristämin kasvoin juoksevan vastaan, savi ja kura kirskuten varpaiden välistä, vain riekaleita vaatteen tekeleinä. Hyppäävät syliin ja takertuvat meihin kuin hukkuvat, kyynelten jättävät juovat kasvoillaan. Eivät voi, eivätkä osaa paljon puhua, kuin älkää jättäkö meitä tänne, viide tuijee. Siinä oltiin koko ryysyläislauma. Kuka meistä välittäisi, rakastaisi? Tietääköhän kukaan, että olemme olemassa? Meidän täytyy selvitä tästäkin matkasta. Onneksi on kesä, mutta paluu huomenna ja tuska jättää pienimmäiset tänne helvettiin. Kuuluu römäkkää huutoa ja hihkumista. Missä ootte kusihousut? Jaha, nyt tulee Ville. Ja pikkuveljen kädet puristuvat kaulani kauhusta. Tulisipa suojelusenkeli ja veisi meidät pois, ennen kuin näemme kasvot tuon pyövelin. Mutta emme lennä, ei ole siipiä. Paljonko sai lapset tuskaa pilkkaa kantaa, montako askelta ottaa, kauanko pelkoa matkassaan viedä. Hämmennys ja suru. Kuinka vähän painaa arkku pikkuveljen, varovasti, hellästi, yritettiin hauta peittää. Mutta ei puhu, ei itke isoveli, hänellä oli puku niin kuin meillä muillakin. Ei saada arkkuun katsoa. Vielä vähemmän painoi tuhkaurnaa pikkusiskon, joka maahan routaiseen hiljaa laskettiin. Ei riittänyt sanat eikä niitä tarvittu, minullakin oli puku. Juhalle ja Markelle. Arto.
Tällä hetkellä voin hyvin. Elän lähes normaalia elämää, vaikka menneisyydessä olen kokenut rankkoja asioita, jolle alle olin uupua. Hyväksyn ne nyt osaksi elämääni. Tällä hetkellä voin jo katsoa elämääni niin kuin taiteilija teostaan, millainen siitä tuli. Näen sen eri näkökulmasta ja voin elää minulle tärkeiden arvojeni mukaista elämää. Minulla on perhe, joka on merkittävä voimavarani. Apua ja tukea olen saanut monilta tahoilta, muun muassa erityisesti isäprojektista, A-klinikalta, Tyynelän kuntoutus- ja kehittämiskeskuksesta sekä erilaisista vertaistukiryhmistä, ystäviä unohtamatta. Minulle kävi lopulta hyvin. Jumala vastasi yksinkertaisiin rukouksiini ja armahti sekä vapautti minut.